Mitäs? Mä melkein kuolin! Istu. Miksi? Täällä on sulta. Tiedätkö sä mitä sanoa? I know pallaka pidi by party. Jee. Endi löydetty, Niklas. Jippi ja hui. Tai ei. Hei, me Chicago mäi. Lol. Mistä mä tulin? Tuolta. Jalo. Tuliks mä täältä? Tuolta. Tipuin tuolta. Että mä oon onnellinen, että mä löysin sen. Ja niin läheltä mun taloa. Kyllä. Turhaa oltiin susta. Pysyne varassa. Näin. Näissä on kaikkea arvokasta. Ei mitään, mitä mä haluaisin. Ei mitään. Tuolla on Jessi. Libari. Libari. Mä saan täältä paljon libari. Kunnon sokkelo. Ei mitään, mitä mä haluaisin. Make sense. Mikä ne senssi? Mä haluan päästä sinne Endiin. Tää on niin sokkelo. Niinpä. Seurasit. Valoit. Lampuja. Näkee. YouTube-käätä. YouTube. Ja täällä on. Thanks. Täällä tehdään YouTubea! Mitä? Me tehdään YouTubea. Sammuttakaa se piano. Kiitos. Kiitos. Täällä on pakko löytää hienoa. Ei mitään, mä muuta omena. Ai jaa. Mä en täällä ei oo mitään. Vähän täällä ei muistelisi. Just tällaista ennättävää. Täällä on kumminkin jotain trappeja. Täällä näyttäisi olevan jotain. Näin. Niklas, mä oon löytänyt Endin ennenkin. Sitten aina on tullut tää juttu, että sieltä ei löydä sitä paikkaa. Kiitos kun kerrot sen nyt. Jes, mä pyörin ympyrää, koska tää koko paikka. Ja mä haluan säästää noin Ender ait siihen. Oi! Painoin shiftiä. Silloin kun painaa shiftiä ei pitäisi jaksa. Mä oon eksynyt tänne.
Onneksi nyt Cobblestone on kaikkialla tuolla ylhäällä. Ai niin, katos vitu. Mä tulin jostain täältä. Muuten vaan kierreportaat. Mäkin tein tällaisia mun taloihin. Kierreportaat ei minnekään. Niin. Handy. Niin se kuuluu tehdä. Kyllä. Ja toi ovikin ei mene mihinkään. Et tuhoa sinne jälkeen. Mä eksyin. Tai eksyin. Niin. Mä tulin tuolta. Niin. Tällä periaatteella mennään ja pitkälle. Käsivesu. Pitää nostaa se. Tarvii lisää kirjoja. Mikä te ääni? Kyllä vaan kaikki. Mitäs kato, tää on hienoa. Tää saa kumminkin jonkun 500 näyttökertaa. Ja varmaan saa. Se on ihan kiva. Paitsi et kukaan ei tiedä sun kanavastasi. Ainakaan ennen tätä. Susta tulee yhtä suista kuin PewDiePiesta. Olen aivan täysin varma siitä. Niklas Pie. Nyt vet. Mä tulin täältä jostain. Sieltä tuli. Joo, sinne minä menen. Hyvä. Ehkä ei sinne. Mä tipun tonne oikein. Nyt mä oon hukannut sen, mistä mä tulin. Valoa. Valo. Just a minute. Justiinsa. Mitä? 20 minuutista. Eihän koska Mä On teen... 30 minä. me Kello päästiin tulee 12. Onko Juhani yhä siellä? kaksi. Minä tiedän, en mä mennyt enää katsoa sinne. Vaan? En mä tiedä, missä siellä on. Käy Mä katsomaan. teen tähän tällaisen hienon, että mä näen missä endi. Mikä te ääni on? Pessi kerro, mikä te ääni on. Tää. Vessa. Useful. Se on Anna realistinen. Pää. Saat sen päälle. En oo. Mihin se meni? Heitä nyt toivot aina. Heitä. Vielä löydän sen. Se on mennyt. Nyt on sekin. Rage quit. Back into game. Olen Pause. onnellinen. Pause. En käsitä, kuka ei siis halunnut sen pitää ne. Se on tässä alla. No nyt! Se on mun alapuolella. That makes sense. On vai ei ole?
Vastaus on, että ei. Tähän sillä näytäkään. Pause. Kyllä se vain olisi. Maybe. It has to be here. Saituja. Kyllä. Taas täällä. Siellä se on. Ei Maybe. se on valoinen paikka. Ei sitten. Täällä ei oo mitään. Jaili. Onhan. Mm. This have to be. Mitä mä etsisin? Ei mitään. Ainakin sain 2 enderpearlia lisää. Laita vähän se soihtumaan. Tulin täältä. Et. Tulin. Joku- Se soihtui. Mene vaan Kävin sinne. täällä. Mene vaan nyt sinne päältä. Mä tulin tuolta. Sen täytyy alkaa ahaa. Pakko on. Just. No, mä otin sieltä nää. Mä Mä- saan noista 2 aita. Sinne niin vaan menet. Mä taisin löytää sen ehkä. Pam. En löytänytkään. No. Hui. Porttalas. Niklas. Niin. Laita virta päälle.